Vittu saatana! Mä tiedän, että sä voit vielä tehdä tolleen. Eli siis mikä toi... Okei. Enhän minä tuhmia sanoja. Enhän minä semmoisia. Vittu! Se saatana! Mut minkä vitun takia? Se vitun! Pippi roikkuu sieltä katosta! Voi vittu, nyt vittu. Ei vitun anaali! No voi vitun perse! Voi vitun anaali! Semmonen oikein muikea! Oikein! Anaali. Perse. Perse anaali! Kokonainen, molemmat posket! Ja se reikä! Anaaliraippa! Semmonen on raippa. Miksi? Niinku mitä? Täällä menee kivasti, toivottavasti sinulle kuuluu hyvää. Ei mitään piikkidildoa perseeseen, come on, ei nyt oo sunnuntai-iltapäivä. Ei se vittu jaksa, ei se vittun pussirotta kusipää nyt jaksa vittu hypätä, ymmärrättekö te? Nyt vittu hyppää, ja se ei vittu hyppää. Hyppää nyt hyppäis, hypätä. Just hyppäs. Ime paskaa! Täyttä paskaa! Nää ikonit vaihtuu at 30 fps. Näittekö te miten se FPS muuten kyykkäs äsken? Konsolit. PS4 Pro. 30 fps. Saatanan konsolit. I swear to fucking god. 30 fps vuonna 2017. Miltä tuntuu nyt kun on 60 fps peli? Tämä tuntuu helpommalta kuin se 30 fps peli. Okei, muistakaa, että tässä on ihan ok kuolla. Menee niinku vettä vaan. Ihan niinku vettä vaan. No se meni siinä. Ei se haittaa. Tää on vittu easy. This game is very difficult. Siis tää on oikeesti aivan liian helppo. Mitä vittu siinä tapahtuu? Ihan helppo kenttä. Ihan älyttömän helppo. Kenttä hiljaa. Helppo. Kenttä hiljaa. Minä päätän. Onneksi mä oon ihan vitun pro tässä pelissä. Se joka vitun kerta kun mä sanon mitään siihen viittaavaa, että mä olisin hyvä tässä pelissä. Tää peli ottaa ison vitun kukkonsa ja se runnoo mua perseeseen. Mä en kestä, kuin hyvä mä oon tässä pelissä. Olen ihan vitun mestari tässä pelissä, by the way. Rauski, et ole kovin hyvä tässä pelissä. Tosi tyhmästi sanottu, ottaa huomioon mä just... Vittu sä et pysty... Sinä siellä! I'm on to you, game! Yes! Mut mä helvetin varma oon. Ei kun ne... Ai niin, kuka näki sen mun kikkelin, kun mä twiittasin sen mun snappiin. Instassa. Se vittu, te näitte. Näkymättömät laatikot on näkymättömiä. Niitä ei näe. Mä en vittu näe! Jos siinä on vittu seinä edessä, en mä voi nähdä mitä sen seinän toisella puolella on. Olet sä tuo sitä vitun kameraa sinne? Kerta vitun kaikki sen loistava kuvakulma. Kiitos tästä 2 millisekunnin pitkästä reaktioajasta, mitä mun tossakin oli vittu. Näytti kameraa ja sä menit sen maton läpi! Kameramies! Haloo, kameramies, tuletko perässä? Kameramies, tuletko mukaan? Mihin vittuun se kameramies taas jäi? Oikeesti tää ohjaan kyllä lentääkö? Mä oikein allokoin niinku... Siis mä käytän siihen erikseen aikaa, että mä otan sen tästä johdon päästä irti noin, ja sitten otan kivan asennon ja lentää. Haluatko vetää itteni hiirtää? En kyllä halua. No, hiljattaa. Okei, no kyllä mä haluan. Nyt vittuu siitä. Siis! Ja sit kato, tehdään silleen, että kun se on käynyt koko huoneen pam, niin se hyppää takas siihen, missä sä oli aikaisemmin. Miten se on fyysisesti mahdollista?
Ei tuo ole edes fyysisesti mahdollista. Siinä ei ole lattiaa. Kiitos, että ruokit minun videopeliaddiktiota. Koska videopelit on todellakin se ainut asia, mihin minä olen koukussa. Mielenterveyteni ei ole ikinä ollut parempi. Jumalauta! Perkele! Saatana! Jumalauta! Vittu! Helvetti! Perkele! Jumalauta! Saatana! Perkele! Helvetti! Vittu! Saatana! Kossua raakana! Ei! Älä nyt kuset tätä! Rätsivetä! Deja vu! Saatana! Keskity nyt!